Mä olen Anne Pienestä Sirkuksesta ja tämä tässä on Aaron, kohta 7 kuukautta vanha pikku mies. Aaron on aika kova menemään ja tänään meillä olisi ohjelmassa sellainen tilanne, että meidän pitäisi Aaronin kynnet leikata. Ja kuten arvaatte, niin tää on aika lailla hankala juttu, koska mies ei meinaa pysyä millään aloillaan. Ja tästä päästäänkin sitten siihen, mikä on pienen sirkuksen tarkoitus. Laitetaan täältä pumpa pyörimään. Katsotaan mitä se siihen sanoo. Noniin. Sieltä tulee pumba. Ihanaa. Bumba on Keski-Euroopassa paljon suosiota saavuttanut lasten ja kaaperoiden ja vauvojen DVD-sarja, joka soveltuu siis jo ihan tämmöisille pienille vauvoille. Bumbassa on selkeät ilmeet, kirkkaat värit, joita jo ihan tämmöisen pienenkin on tosi helppo seurata. Ja tässä ei ole mitenkään kauhean monimutkainen juoni, eli on selkeitä pieniä kohtauksia, missä Pumba klouvani ystäviensä kanssa tekee temppuja heidän pienessä sirkuksessa. Tämä siis soveltuu totta kai isommillekin, että ihan 4-5-vuotiaatkin lapset on jo tykästynyt tähän sarjaan. Kato, miten siinä kävi. Mutta kaiken pointti on se, että tämä tekee elämän paljon helpommaksi, kun on ohjelma, väkivallaton, kiireettömästi etenevä, ihana lastenohjelma, jota jo meidän Aaronkin jaksaa seurata. Tutustukaa Pumbaan. Se löytyy meidän nettisivuilta www.pienisirkus.fi. Kiitos, moikka!